No niin, hyvät naiset ja herrat. Se on Poikutes taas ja nyt aloitetaan FEAR eli Fearin pelailu. Kyllä. On ollut nyt älyttömän pitkä tauko näiden videoiden tekemisestä. Mulla on ollut kaikenlaista tämmöstä häslinkää näiden kaikkea koulu- ja työasioiden kanssa. Lupasin, että keskiviikkona olisi vielä tehdä videoita, mutta koska tajusin, että silloin on vappu, niin silloin tein jotain ihan muuta. Kyllä. Ja nyt mä on se ongelma, koska minulla ei ole enää Vegas Prota, niin se pitää asentaa uudelleen ja siinäkin kestää hetken aikaa. Elikkä nämä on hyvin joo, ei mitään. Elikkäs increase enemy accuracy and weapon damage. Recommended for veteran players looking for a real challenge. Difficult enemy accuracy. I'm experienced. Oh yeah. No niin. Elikkä alkaa Fear First Encounter Assault Recon. Hassu. Fear. Luulisin, että olisi niinku joku paranormaali joku. En mä tiedä. Kissakin saatana tuolla huutelee. Joo, et heti kun päästään menuun, niin mä laitan varmaankin vähän noit volumeita alaspäin. Option sound. Ihan vaan sen takia, että kuulette myös meikäläistä. Se on varmaan ihan hyvä. Noniin. Okei. Joo, mut ihmisille haluan sanoa nyt, että Saints Rowia en tiedä tuleeko enää. Yritän varmaankin sitä saada tulemaan. Mutta on saanut copyright tämmösiä kirjeitä aika paljonkin siitä asiasta, että pitää varmaan jotakin siinä niin häslätä. Niin. Ja Spider-Man jatkuu heti, kun mä olen päässyt siihen kohtaan, kun se tietokone poisti kaikki mun tallennukset ja tämmöset näin, niin pitää pelata siihen kohtaan uudestaan. Ei se oo ongelma, mutta se on vaan inhottavaa. Okei, elikkä Fear. On pelannut 3 läpi kokonaan. Siinä taisi olla Poitman ja Pettelä. Ne oli veljeksiä. Ja oliks se, että ne oli Alma? Oliko se Amma vai Alma? En tiedä. Amman taisi olla poikia. Poitman ja Pettelä. Niin mä muistelin sen. Se on 3 tarina. Ja kun mä sen nyt sanoin, mä spoilasin koko saatana pelin. Hei, kerrotaanko tässä sun tarvista? Mä en oo pelannut tätä koskaan läpi. Mä en oo koskaan edes aloittanut tän pelaamisen. Istunut vaan tossa työperään. Hehe, aloitatko? Okei. Shit. Ampukaa, saatana. Vitsi. Vähän häiritsemään. Jos sen piti oikees murhata kaikki tuolla, että sais ruokaa, eiks ne vittu olis jotakin tonnikalaa siinä heittänyt? What happened? There was an uprising. Vettel has taken command of the prototypes. My God. We can still resolve this discreetly, but we have to move fast. Oh, all right. Make a few calls. Hei, mulla Metal Gearista tuli mielenkiin.
Onks kukaan teistä pelannut sitä uutta Metal Gearia, sitä Rising Revengeance? This wacko's name is Paxton Fettel. He's the key. Mä oon sitä nyt If we pelannut. contain him, we contain the Se on situation. oikeesti Fucker's got an helvetin appetite. hyvä peli. I think he has an On pelannut agenda. se It's hardilla not just läpi. recreational. He's Ihan getting vaan sen something takia, out of koska it. Essential normaali vitamins and oli nutrients? Ihan helvetin What's his story? helppo. Property of Armacam Technology Jaa, Corporation. mä kuulin They're working on a jotain, military että contract to hardilla develop an läpi. army of clones to Very respond to a hard. psychic Joo, commander. oliko se sen jälkeen Top sitten secret, of course. Revenge? Fettel is one of the commanders. You gotta be fucking kidding me. This is why nobody takes us seriously. Military clones? A full battalion of them, highly trained and heavily armed. A battalion? What are we supposed to do against 1,000 super soldiers? Vittu mä vihaan Like I said, we put Fettel down and it's over. Fortunately, the whole point of the program is to give commanders first-hand knowledge of the battlefield without putting them in danger. That means we should be able to corner the bastard without having to wade through all those soldiers. How do we find him? Armacam implanted a transmitter in his head. Should lead us right to him, That's awfully convenient. assuming it does what it's supposed to. What about you, buddy? Ready to go to work? Putting him in the field? Are you crazy? Fuck He you. just transferred in a week ago. You've seen his training results. His reflexes are totally off the charts. I think he can handle himself. Whatever, man. It's your call. Goddamn right it is. Don't worry. You'll be fine. Let's roll. I got your back. What's the first thing you remember? I did. Okei, ai... You will be a god among men. Noniin. Nyt puhutaan asiaa. Jumala. Noniin. Okei, eli mitä mä muistan? Se ei muroja. We've tracked Fettel to an abandoned building just up ahead. No sign of enemy activity on the satellite, but don't take any chances. Jankowski, you in position? Just say the word. All right, move it out. Investigate. I have to investigate. Investigate. Okei. Eli E ja Q. Sitten oikein tän Kanadanssin. Okei, C:stä menee kyykkyyn. Okei, X:stä tulee taskulappu. Okei. Mikä sit on zoom, jos on? Hello. Joo, mulla on hyvä nyt tässä kohtaa kertoa teille ihmisille, että mä en oo mikään nössö tai Hey, bro. What took you Mä en so oo long? mikään nössö tai mikään, mut Try to find a way around. mä pelkään pimeätä. Joo. Se on hyvä tässä kohtaa sanoa. Aloitetaan kauhupeliä, minä pelkään pimeää. Hetkonen. Kello on tuon verran, vielä on aikaa. Aha. Aha. Sopas. Hui vittu toi. Aha. Ai jaha. Tämä päivä menee helvetin hyvin. Configure controls. Movement. Jump. Väli. Toggle voilek. Voilek sidestev. Toggle voilek. Sarkain. Interaction. Aim zoom. Ai. No, jos mä otan zoomin tohon mousebuttoniin, control slow-mo. Ei, nyt ei pysty. Nyt ei pysty yhtään, nyt ei oo. Okei. Last weapon. Next grenade. Okei. Ho. Kuin mä halusin ottaa aseen pois. En tiedä. Häh? Hyi helvetti. Mitä vittua? Why did you bring me here? I
came here myself. Please leave me alone. Nyt saatana maalipurkit helvettiin siitä. Aha. Piu. Lamppu päälle, lamppu päälle. Hold on a second. Come on. You ready? Go! Hetkinen. Mitä? You were born here, in this place. Okei. I was there. Mitä? Siinä saatanas olla. Dang. Jin, we need you here. On my way. Looks like we're too late, boss. Yep, we're too Just late. leftovers. The transmitter signal's coming from nearby. Gotta be around there somewhere. I'll wait here for Jin. You take a look around. Okei. Mennään tänne. Vittu. Vittu. Se oli roskis vaan. Ei mitään muuta. Okei. The dead man's name was Charles Haberger. I remember him. But are the memories mine or hers? It makes no difference. He deserved to die. They all deserve to die. Okei. Ei sun mulle kyllä tarvi avautua, mut Come in, over. hyvä, että What's going on? I've lost Fennel's signal. Comcast, this is Den Mother. rejoin your team. We've got a situation Well, down I the will road. do that. What kind of situation? We located those soldiers you were looking for, but we're under orders not to engage until you guys reconnoiter. Understood. I've got 2 birds en route to your position. You should have a visual shortly. Varmaan We'll be Frapsi ready. säädellä saa. Pelastus. Help me. I don't want to die. What do you think of the new point, man? Hey, back already? See anything? Nope. You guys about done up there? I Our see day's just nothing. getting started. You boys run along. I'll be busy here for a while. Okay. Come on, make a push! I've tried to forget. I've tried so hard to forget. These men are from Fear. They are special attachments to our unit for the duration of this op. They will be on point. Their mission is to assess the nature of the threat. Our job is to keep them alive. Do not engage the enemy. Remember that we are not dealing with ordinary bad guys. Team 1 will move in from the southwest. Team 2 will approach from the north. Once our recon is complete, we will rendezvous and wait for further orders. Okay, let's saddle up. Okei, eli heti kun nyt tää pääsee taas käyntiin, niin mä lopetan tähän näin. Ja kokeilen asentaa sen Vegasin. Joo. Tänään mun pitäis saada... Saan sen.